Tänään on sunnuntai, iloinen sunnuntai. Katsotaanpas paskatokan mainoksia, onko täällä mitään hienoja tarjouksia. Kotimainen pinaattikeitto. No vittu, raajuustoa voisi ostaa. Raajuusto on hyvä. Vittu. Eurolla on broilerin reisikoepi. Broileria voisi kyllä ostaa. Broileria tekee sitten riisiä ja... Broileria ja riisiä voisi tehdä vaikka. Saatana. Hernekeitto. Vitosella 5 purkkia. Keltainen WC-paperi. 40 rulloa. 10 säkki. Kyllähän sillä jo persettä pyykisi. Kyllähän sillä monta paskasta persettä puhistas tuolla ja siihen sitten pottukoran mineraalisaippua kylykkeen, niin ai kun tulloo puhasta. Kaikille paskasmille, ihan jos on hirmu paskanen perse sitten, niin voi tommosen tiskiharja. Tuommoisella sitten pyyhkiä. Pyyhkiä sitä persettä. Mitäs vittu tämä on? Suomen suositun luontaistuotteiden ostopaikka. Ai paskatokkako. Älkää nyt vittu paskaa jauhako. Suomen suositun luontaistuotteiden, tuommoista paskaa vittu. Tuommoisia vitun paskoja saatana. Siinä on akkojen juttuja. Siitä kun vetää söi meekkä ja nuomma, niin on päristä kuin vittu tikkurilla värikartta. Minä en kyllä semmoista akosta tykkää, että se nuoma on kuin tikkurilla värikartta, saatana. Pakkelia on perkele niin paljon siinä nuomassa, että pakkelia tungettaa siihen pärstään niin paljon, että hei, ho herra. Kerran muuten oli semmonen akka, niin sillä oli tosiaan niin hirveästi sitä meekkiä siinä nuomassa, niin minä olin sen okaluna kerran sitten ja sillä oli ne meekit nuomassa ja mutta voi herra isä sen jälkeen, kun minä erehdyn sinne yös jäämään, kun se pesi ne meekit sitä nuomasta pois, niin... Hoho! Se oli ihan ukon näköinen. Kyllä sillä meekillä vaan saa ihmetä aikaa. Voi herra jumala, että se on ruma se akka. Se on niin ruma, että en oo niin ruma akkoa nähnyt kuule ellässä. Sinä tosiaan työn mua joka aamu saatana se nuoma peitellä sillä pakkelilla ja kaiken maailman kemikaaleilla, että on kerta kaikkiaan, kun on se nuoma on sen näköinen olla, että mutta kyllä niillä meikillä vaan ihmetä sopa aikka. Kyllä minusta ihan parhaat tämmöset luonnonnätit naiset. Luonnonnätit, semmoset kiimoset silmät, jotka... Ja semmoset kiimoset silmät, jotka janoaa munaa. Kiimaset silmät, jotka valoo janoaa vittu kyrpää pilluun. Motherfuckers. Mitäpä mieltä on Black Murcha? No Black Murchan kuule. Black Murcha, se on semmonen ukko kuule perkele, kun se on aina iloinen. Black Murcha on aina iloinen, niin. Ootan sinä aina iloinen kuule. Niin. Black Murcha ei oo ikinä pahalla piellä. Ei. Niin joo, katoppa nytte. Perkele. Ja seuraava pottukorran elokuvasuositus on tämmönen elokuva, Fury. Brad Pittin sota-elokuva. Panssarimaanulla ajavat tuossa ja ruuti lentää ja ukkoja lentää ja... Tää on hyvä elokuva. 5/5. No niin, sehän on muonantaa uaumua. Hyvää huomenta, saatana. Tässä sitä keitellään nyt viimeisiä kahvia käsiin.
Äsken katoin tuosta postin sivulta, niin se on pannu saapunut. Pannu saapunut aamulla jo. Mutta eihän tuo kello nyt, kun se on 9:30. Se on 8 aikaa ja tullut Iisalamme se pannu ja lähtee sitten käymään hakemassa pannu ja sitten keitellään ne seuraavat kahvit, niin Kenwoodin keittimellä hurraatetta. Tämähän toimii yksinkertaisesti, sinne voi jaahot ja tuonne veet ja vittu pannu pieli. Tuossa on sitten tuollainen posti tullut. Hyvää uutta vuotta 2005. Tästä on taas hyvää jatkaa. Terveisiä Jaakoppi Harmaa, Turku. Jaakoppi Harmaa on lähetellyt. Jaakoppihan on lähetellyt vaikka mitään näitä piirustuksia. Tuollakin on yksi papuukajan kuva, minkä Jaakoppi Harmaa on lähettänyt. Jaakoppi Harmaa osaa piirrellä tuommoisia. Jaakoppi Harmaa on tämmönen piirusteli. Mistä voi päätellä, että joku on ehkä ihastunut sinua? Siitä kun nainen kuhtuu sinut kolmia torttu kahville. Ja levittää märään tortun sinun vittu nuoma ettei sanoa, että nuolla se papoka tuosta vähän piparin kuluu. Siitä tiedät, että joku on ihastunut. No mikä se siellä ruplatta? Siellähän se alkoi keitin ruplattamaan, saatana. Arvosana 1000/5/4/2/5,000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 
Meni vieras varmaan potturadien kanssa ensi kerran. Ja on naispuolinen varmaan. Miltä tämä kuulostaisi? Mutta alustavasti näin. Siltä vaikuttaa, että saahan Pimsaloora vieras. Ja sittenhän se näkyy, minkälainen Loora siellä istuu. Juuri tällä penkillä. Mutta joo, se on vittu, hei hei!